Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään tota, meillä on chilikastiket. testissä, kotimainen chilikastike Chili, chili Factorilta. Ja tota, tää on tämmönen kastike kuin Trendsetters, Trendsetter Jalapenos Sunset. Tyylikäs tuommoinen etiketti löytyy. Tosiaan tää Chili Factory on, on tuota Helsingistä lähtöisin ja ne valmistaa nämä kastikkeet silleen, että niitä saa porukka tilailla kuukauden ajan ja sitten kuukauden lopussa kaikki tilaukset, mitä on tullut, niin ne tehdään sitten ja lähetetään heti sitten tuoreena asiakkaille. Eli, eli tulee aina tuoretta tavaraa, eli ei mitään kuukausitolkulla hyllyssä lojunutta juttua ja ei ole mitään lisäaineita ja tällaista, että ja nämä säilyy kolme kuukautta, eli siinä ei nyt ehtii kyllä, että jos chilikastiketta käyttää varsinkin enemmän, niin kyllä nämä varmasti saa kulutettua siinä. Tämä on ihan perus, tämä on niinku 156 millilitraa, että semmoinen perus chilikastikepullo nyt tapaa 150 millilitraa, että tämä on sama koko luokka, vaikka tämä onkin tämmöinen hieman erimallinen, erimallinen purkki. Ja tota, jos katsotaan nuo ainesosat ensin, niin paprika, jalapeeno, omena, omenaviinietikka, punasipuli, inkivääri, valkosipuli, tumma siirappi, sokeri, suola ja musta pippuri. Ja tota, joo, tosiaan deskistä löytyy linkki heidän sivulleen, sieltä voi tilailla kastikkeita ja näin poispäin, niin käykähän katsomassa sieltä. Tuoksu on kyllä heti semmonen selkeä jalapeenon tuoksu tulee kyllä. Ja tota. On kyllä vähän semmoista mausteisuuttakin. Otetaan täältä nyt. Voitaisiin oikeastaan ehkä vähän. Pikkusekotus niin. Maku tasaantuu. Ja taas tuolta nyt. Tehen näin, kun mä vitti samalla lusikalla, millä mä maistelen, niin tunkee tonne uudestaan. Joo, selkeä semmonen jalapeenon tuoksu on ja katsotaan miltä maistuu. Mulla on itelläni ollut vähän, vähän semmoista nuhaa, niin mun makuaisti ei ehkä nyt oo ihan terävimmillään, mutta koitetaan nyt analysoida mahdollisimman hyvin pakko heti alkuun sanoa, että tässä oli poltetta enemmän kuin mitä mä odotin. Nyt mä en ole ihan varma, mutta muistaakseni tulisuus, mitä ne oli itse merkannut, niin olikohan 2 kautta 10. Eli tää taitaa olla miedoin kastike, mikä Chili Factorilta löytyy. Yllättävän paljon oli poltetta. Ja tota, otetaan vielä toinen lusikka, niin puhutaan sitten vähän tuosta mausta tarkemmin. Mutta heti alkuun voin todeta, että poltetta oli kyllä enemmän, mitä odotin. On kyllä mun mielestä niin kuin tosi hyvän makunen soosi. Öö, jalapeno niin kuin tulee selkeästi. Ja tässä on mun mielestä semmoista makeuttakin niin aika paljon, mikä on tietenkin varmaan tuo omena tuolla. Et mun mielestä siinä tulee, tosi selvästi tulee se omenan maku, semmoinen makeus, Mut sitten tulee toi kiva polte. Tämä siis ei ole mikään, vaikka mä sanoin, että on yllättävän kova polte, niin ei ole mikään tappotulinen. Et siis tämä on kyllä ihan niinku, tämä on oikeastaan semmoinen, sanoisin, että semmoinen miellyttävä, miellyttävä lämpö. Et oikeastaan niin sanoisin, että ehkä vähän samaa luokkaa, jos sä syöt jotain semmoisia purkkijalapeenoja. Niin ehkä sanoisin, että jotain sitä luokkaa tämä polte. Ee, jos me nyt mietitään niinku tulisuutta, niin mun asteikolla voisin ehkä sanoa, että semmonen 1 kautta 5. Että se oli enemmän potku, mitä mä odotin, mutta ei, ei mikään niin kuin todellakaan, todellakaan, liian tulinen oo. ehkä nyt jos joku ihan vasta-alka, joka ei ole ikinä mitään tulista maistanut, niin se saattaa ehkä kokea tämän tulisena että joku vihreä tabasco, niin sanoisin, että kyllä tämä on enemmän potkua on kuin esimerkiksi siinä, mutta tota, mun mielestä ihan tosi miellyttävä polte, ja maku niin mun mielestä tosi hyvä kans. että on, on niin kuin selvä makeus tuntuu siinä, ja sitten on justiin se chilin maku, tai jalapenon maku tässä tapauksessa, joka nyt on siis se chili tässä, ja sitten siellä on, on tota, kyllä havaittavissa niin kuin just, että on, on mausteita, justi, että valkosipuli, inkivääri, mustapippuri, jne. Niin, niin oikea mainio soosi mun mielestä, että mä oon nyt sitä mummosoosia on testannut ja sitten että tää on nyt toinen soosi, mitä mä testaan heiltä. niin kyllä mä sanoisin, että tää on nyt näistä kahdesta niin kuin ehkä oma suosikki, vaikka ei se, ei se mummosoosi kyllä mikään huono ollut sekään. Mutta tämä oli mun mielestä tosi hyvä. Et Suosittelen, että tämä olisi varmasti hyvä pizzan päälle, Et ja tää sopisi varmasti hyvin niinku ihan natsojen kanssa, että jos natsojen kanssa haluatte jotakin dippiä, niin tässä on kyllä ehdottomasti semmoinen, mitä siihenkin tarkoitukseen voi käyttää. To tosi hyvä. Että jos mä mausta antaisin nyt arvosanan, niin kyllä mä voisin antaa tälle, mitäs mä sanoisin? kyllä mä voisin ehkä antaa tälle jopa 4,5 kautta 5. Että tässä on niin sekin vielä, että tämä on niin luonnollinen, ei mitään lisäaineita ole tungettu täyteen. Näin tämä on tosi, tosi, hyvä ja vieläpä sattuu olemaan kotimaistakin, niin mikä sen parempi. Oikein hyvä soosi. Tätä, tätä voin kyllä suositella ehdottomasti, että jos jotakin soosia haluatte tilata, niin tämä on ainakin semmoinen, mitä suosittelen kokeilemaan ehdottomasti. Ei kai siinä. Mä kiitän oikein paljon videon kattomisesta. Ja tota, jos tykkäsitte videosta, niin heittäkää Opa. ehdottomasti peukkua. Pistäkää kanava tilauksia, jos tykkäätte mun videoita katsoa, ettekä on vielä tilannut, niin tilausta tulemaan ja kelloa painatte tuolta, niin saatte aina ilmoitukset, kun multa tulee uusi video. Ja käykää tsekkaamassa Chili Factory, linkki löytyy deskistä. Sieltä, sieltä, voitte käydä tilaamassa. Vielä ehtii tämän kuun tilaukseen pistää tilauksen vetämään, niin saatte sitten tuoda tätä chilikastiketta kotiin. Mut joo, me nähdään sitten sunnuntaina ruokahaasteen parissa jälleen kerran. Kiitos ja morjens!